Sitä on esi-isät hirvittävän viisaita, kun ne kehittää näitä juttuja. Esimerkiksi tämä kaksipuoli puukon. Terät ottaa vastakkain. Saadaan perinteen. Lähdetään tekemään maailman pienintä paperilennokkia sisämaan tyyliin. Tuosta lähdetään leikkaamaan. No, nyt keskuudessa. Tuosta lähdetään leikkaamaan. Näin. Näin. Tuommoinen noin 2 senttimetriä palaaneen. Sisämaan tyyli. Noin. Sahan 4. Voiko pyytää lähemmäs työpöytään? Sitten lähdetään tekemään. Tämä on meidän suvussa. Se on mennyt isältä pojalle. Jos se on ollut poikien, sitten tyttären kautta näitä systeemejä. Se on yksi aine, monta eri variaattia. Sisämaan tyyli. Tästähän tulee maailman pieni. Tässä vaiheessa se ei näytä pienimmältä vielä, koska mulla on isot sormet. Sormitekniikka vasemmalle puolelle 69, 78 opettanut. Sen takia, että minun sormet ottaisi enemmän vastaan tekniikkaa. Ja kun se lentää hyvin, niin se käypi tuonne. Tässä napsittaa ylimääräinen. Pois, noin. Ja sitten lähdetään kääntämään vielä täältä. Me kukko pois linjalta. Tai teekö sullekin lennokin? Ja lähtee käännettä tuosta. Saadaan sormi. Saadaan sormi hetkinen. Et ögonblick. Saadaan sormi. Ja leikattaan tuosta ylimmäiset pois. Ja joku oli YouTubessa 103 milliä. Se on valetta. Se on 3 tuuman. Se on Amerikassa erilainen mittayksiköt. Noin. Nyt ensimmäistä kertaa Vili-Matti kuvaatte tätä. Eikä tähän ei kukaan muu pysty tällä hetkellä, eikä varmaan pystykään tällä hetkellä. Että se on, ja jos se pysyy tuossa, niin se pysyy tässä. Ja nyt lähdetään tekemään kojelennätystä ulkotiloon. Ja seuraa ensimmäinen koelennätys. Tätä ei ole ennen vilimattu. Tätä ei sitten näytetä televisiossa. Ja lähdetään heittämään vastatuuli. Kokeillaan. Onpi hyvä. Ja lähtee. Tätä ei näyttää televisiossa. Se meni pieneen. Se on. No, tupuolevilla on sama ongelma ollut. Samaten Iljusiinilla samanlaista ongelmata vanhaa systeemiä. Ja se täytyy pilähtiä tänne.